Tästä E-sarjaa 2011 ja 200 CDI-automaatti. Käydään vähän ulkopuolelta ensiksi autoa läpi. Otetaan täältä keulasta ja käydään sitten auto ympäriinsä läpi. Siinä vähän nyt likaa tippuu noista puista. Ei ihan kunnon näyttää. Ihan täysin kuntoon, mutta täältä nähdään vähän on maalia lohkeillut pikkasen ja täältä löytyy myös kans vähän kiinni ajon jälkeen. Auto on tosiaan melkein 400 tonnia ajettu 399 ja risat. Siihen nähden kyllä säilyn erinomaisessa kunnossa. Tuulilasi on ehjä. Sitten sivulinja. Sieltä on noin molemmilta puolilta näistä helmoista nämä muovihelmat maalit jo kulunut pois. Sieltä löytyy pientä jälkeä ja puskurin päältä on tuosta halkeilua toi maali. Hyvin siistiä. Ja siellä on sama tuo helma, mikä on maalit siitä kuuluu. Puista tippuu noita hippuja paljon, niin ihan tarkasti ei näe. Mut hyvin siisti. Kesärenkaassa on ihan hyvin pinta, se on 6-7 milliä ja talvirenkaat on nastat ja niissäkin on hyvin pinta. Laitetaan niistä vielä tarkemmin tuohon ilmoitukseen informaatiota. Auto on tosiaan alun perin ollut tuolla Pohjois-Karjalassa taksina ja sieltä se on sitten ajatunut tänne pääkaupunkiseudulle. Sieltä löytyy sähköikkunat, sähköpeilit ja kuljettajaistuin on osittain sähkösäätöinen ja verhokset on hyvin säilynyt ihan ehjänä, vaikka kilometrejä on tullut ja se aika paljon. Siellä näkyykin vielä noita johtoja, mitä sitten on taksilaitteessa. Takana kans verhous ihan ehjä. Laitemaisia paikoin noin isofiksi raudat. Takaistuimet saa tosiaan kellautettu ja noista viivuista voi vetästä. Niin saa sitten kuljetettua tavaraa. Tavaratila on hyvin iso. Ja löytyy täältä kannealta löytyy vielä sitten tommonen täyskokoinen varapyörä. Autossa on tosiaan ihan täys tommonen merkkiliikkeen huoltohistoria. Tässä on tänä vuonna tuo jakoketjukin vaihdettu. Hyvällä pidolla ollut. Katsastus on ollut maaliskuussa katsastettu. Ja siellä on myös tuo sisähaartussarja ja sisälämmitin kanssa mukana. Täällä on kanssa verhoilut ihan ehjät. Selvästään vielä tästä
kuljettajan paikalta. Siellä näkyy mittarilukema tällä hetkellä ja sieltä löytyy vakionopeuttamen sääviiksi ja audiosäätimet ja puheohjaukset ja siellä on pyyhkiä viiksi. Xenon ajovalot tässä on audiolaitteisto CD-soittimella ja istuinlämmittimet molemmilla puolilla ja kaksialueinen automaattinen ilmastointi. Sieltä löytyy 12 voltin virtapistoketta. Tämä malli on 5-vaihteinen automaatti. Siihen saa jotakin mukia päälle pysymään ja sieltä löytyy vielä lokerikko. Hyvin syvä tila, tämmönen säilytystila. Rattikin ihan nätissä kunnossa. Vähän kiillottuna. Näitä kilometrejä pitäisikin olla jo kyllä. Näin. Hyvin siisti E-sarjalainen hyvällä huoltohistorialla. Tervetuloa ostamaan.